Mentiin väärään vaunua, että meillä on niinku yksi tänne eteenpäin. Se on semmonen juttu. Me tehdään töitä. Tilanne eskaloitu. Join liikaa tossa ravintolavaunussa. Hullu pakotti juomaan vodkaa. Jee! Me ollaan lähes Ylläkselle. Aivan hetken kuluttua. Meillä on vielä pakattu kunnolla. Meillä tulee kiire niinku aina. Sä tietenkin puhutkin. Älä, mä olen se kuvat vieläkään, älä tee. Mä kuvaan tätä vielä. Tää menee YouTubeen. Oh. Yes. Noniin. Hän oli vähän jäässä kohmeessa. Täällä on kuule pakkaus siellä ihan täydessä tohinassa. Mä oon saanut matkalaukkuuni sukat, bokserit, korut, meikit, tietokone, yksi huppari. Vielä pitäisi vähän ehkä jotain ottaa messiin. Ollaan nyt päästä bussiin. Ollaan matkalla rautatieasemalle ja sitten me lähdetään, molemmat mennään eka kertaa yöjunaan. Ja meillä on oma makuuvaunualue. Joo. Mut pitkä matka meillä kestää kuinka tuntia? 12 tuntia. 14. 14, oho. Eli me ollaan, kello on nyt vähän vajaa 8 illalla. Ja me ollaan huomenna 10:30 aikaa perillä. 8:30 aamulla. Kello on nyt 8:30. Kello on nyt 8:30. Mitä mä sanon? Huomenna ollaan 11. Ei ihan Sä oot hyvä matka jo. Ja me ollaan löydetty tää juna. Tää on oikeesti aika jännä, mutta me jouduttiin tänne vanhalle puolelle. Tässä on meidän huone. Tai jonkun laiva. Ihan kun olisi tullut ajasta taaksepäin. Me ei olisi pitänyt laittaa. Onks täällä pistorasioita? Ei kun kato. Mut se on joku tosi oudon näkö. Ei joo. Ei kun. Ei toi oo Ei kun on. Tossa on niinku reijät ja tossa on ne, jos sulla on semmonen niinku, mikä vanha-aikaisissa puhelimissa oli. Lankapuhelimissa. Eikö onks toi yhden ihmisen paikka vielä? No ei. Tai toi. Me asutaan täällä. Siinä on meikkipöytä. Tästä alkaa meidän reissu Ylläkselle. Ihanaa. Niin joo. Älä. Laita panemaan. Kamerakin. Täällä me ollaan nyt. Ja tossa on kato tyyny. En mä tiedä, mua jännittää ihan sikapaljon. Tää on jotenkin ihan sikakivaa. Ai mitä puhuks kameralla? Puhun kameralla. Ai sori. Ei mitään. Mä luulen, että sä puhuit mulle. Tää on tämmönen mun päiväkirja-avautuminen 2 minuutin päästä kohti Yllästä. Minkä haluat? Selfieä, niin voi laittaa Facebookiin. Oota. No voiko olla semmonen kuva? Otatko sä peilin kautta vai niinku yläpäin? Me otetaan siis selfie. Joo, moro. Tää onnistuu. Oota, mun meni Joo, ei se ollut tahallinen se painallus. Eihän me voi tälleen olla. Se ihan hirveä. Eikö tässä ole joku ajasti? Oota. Ei, nää on ihan paskoja. Ota tuolta päin, niinku tuolta sivulta, tuolta. Ei mä niinku mulla... Tää liikkuu pilvi, tää liikkuu tää juna. Tää on vähän pelottavan näköistä tää selfie ottaminen. Onks nyt hyvä? Yes. No niin, selfiet otettu, snapattu on. Matka alkoi. Joo, me päästiin niinku Pasilaan asti. Pasilaan asti, kunnes toi pariskunta tuli, että me ollaan niiden vaunussa. Mentiin väärään vaunua, että meillä on niinku yksi tänne eteenpäin. Mua pelottaa, nyt me jäin tähän keskivaiheeseen. Voi onks tää nyt sit oikea vaunu? Mä en enää kertaakaan vaiha paikkaa. Niin. Täällä on tosi kylmä. No niin, eli oliko se nyt 16 ja 17? No niin, tässä tämä nyt sitten on. Ei vittu, täällä on niinku, täällä on oikeesti kylmempää kuin ulkoa. Mistä tässä, mä näin äsken lämpömittarin. 15. Mä oon niin kipeänä. Miten tää on näin paljon pimeämpi? En. Okei, mutta kai se mee tästä päällä. Ai menee. Jee, no niin, valkeus koittaa. No niin, nyt mä asetun taas taloksi. Mulla on pomppufiilis. Mutta mä en jotenkaan uskalla mennä tonne sänkyyn, koska mä oon ihan varma, että me ollaan taas väärässä vaunussa. Me ollaan siis Pasilassa asti ja mulla on jo tylsä. Hän on ihan kauhuissaan, kun mä leikkasin äsken varpaan kynnet. Ja hei. Lopeta. Siitä on 30 minuuttia, kun me lähdettiin Helsingin rautatieasemalta ja me ollaan nyt Pasilassa. Pasila ja rautatieaseman väli on niin kuin 3 minuuttia. Mä en tiedä, että juna on nyt pysähtynyt, tää on ehkä rikki. En minä tiedä, miksi tää on pysähtynyt. Okei, ehkä tää ei ole rikki, koska nyt ne tarkistaa lippuja. Ehkä meidän matka jatkuu tästä kohti Yllästä. Heikolta näyttää, mutta katsotaan miten käy.
Me tuli ihan hirveä nälkä. Me ollaan siis nyt Vantaan Tikkurilan kohdalla, eli me ollaan tultu 10 minuuttia. Ei aikaan kestänyt jo tunnin tää reissu. Yes. Kiitos. Jee. Kiitos. Hyvää ruokahalua. Laitettiin pilvin kanssa lihapullat ja perunamuusi. Se näyttää ihanalta, tuoksuu hyvältä. Ja siellä on puolukkahilloa. Ihanaa. Ostin jälkiruuaksi buffetin. Syötiin äsken noin lihapulla perunamuusi. Ihan törkeä hyvä. Apua, mitä tapahtuu? Nyt sä jäät siihen kesken vai? Noniin. Tää haisee välillä niin hirveän Nämä paha. on eläinvaunut. No täällä on jollain eläimellä kyllä joku silsa. Pakko olla, koska ei tämmöistä niinku tää on ihan järkyttävä haju, että voi uskoa. Tää on järkyttävä tää haju. Siis nyt mä odotan ihan maltillisesti, että mä tunne tohon väliin. Paro! Älä lopeta! Hei hyi, mä oon ihan vinos. Tugi! Tää kallis. Voiks juna mennä kumoon? En mä tiedä, mä oon ainakaan ikinä lukenut, että juna menis Ei kumoon. kun voihan ne suistuu raiteilta ja mennä kumoon. Meillä käy niin. Me ollaan ihan pian Tampereella. Ines. Kello on 23.24 yöllä. Illalla. Ei nyt oo yö. Ja me mennään vielä Tampereella käymään Nes. Tossa pihalla käymään tupakalla ja sitten sen jälkeen mennään nukkumaan. Siis kattokaa tätä Hämeenlinnan filtteriä. Mä menin äsken niinku Hämeenlinnan ohi ja nyt mä saan. Tai sain mun snappiin ton Hämeenlinnan geofilterin. Se on niinku oikeesti maailman rumin. Ketä ikinä sen on suunnitellut niin can you get it live? En mä tiedä, täällä on jotenkin niin tunnelmallista. Tää on ihana tää hytti. Täällä on muuten joku hullu mies. Mikä huusi tuolla? Aikaisemmin joku vanha mies, joku oikeesti 70 ja huusi ihan täysillä tuolla käytävällä. Ja Siis jos sä ihmettelet, että jotkut YouTubettajat käsikirjoittaa niiden juttuja, niin kannattaisikohan sunkin harkita. en kommentoi. Jos- Lässyn läpätilään. Pilvi roustaa mua. Mä haluan vaihtaa hyttiä. Ei oo pilvi paljon virkan. Pysähdyksissä Tampereella, eli Mansessa. Ja ajateltiin, että vastataan muutamaan teidän Q&A-kysymykseen, jota laitatte Snapin puolella. Onko se pilvi valmis? Joo. Ensimmäinen tulee. En ole varma, onko tätä kysytty jo, mutta onko koskaan miettinyt, että jos susta ei olisi tullut julkisuuden henkilöä, niin mitä sä tekisit nyt? Niin, haluatko sä vastata? Ne heitit aika pahan. Mitä sä pilvi tekisit, että se olisi julkis? Niin, no mä varmaan voisin olla joku sairaanhoitaja esimerkiksi. En tiedä heitä ihan hatusta nyt fiilispohjalta. Mä näytän kamalalta, mutta ihan sama, mutta missä tunnet pilvin? Mä en tykkää vastata noihin, jos on toi ihme, niinku toi tommonen. Mielipide siitä, että Barcelona voitti PSG:n 6-5. Voitti minkä? Barcelona voitti jonkun siis jalkapallo vai? Mielipide siitä, että Barcelona voitti PSG:n 6-5. PSG. Mä en tiedä mikä se on, niin mulla ei oo MPtä. Mitä ajattelitte toisistanne ennen kuin olitte vielä tutustunut? Mä ajattelin kyllä susta oikeesti, että sä oot joku ihan hirveä maalaistolla. Semmonen pimpatyttö Lokalahdelta. Niin, no mä ajattelin varmaan susta aika samalla tavalla. Ai, et mä oon Sä oot pimpatyttö. Pimpatyttö Uudesta Kaupungista. Mut aika pian mä muistan äidinkielen tunnilla pilvi hurmas mut ja sit me alettiin hengaa. Mut ei me hengattu edes, meillä oli semmonen tosi pitkä tauko. Et me alettiin aikuisiällä hengailemaan. Niin, yläasteen jälkeen niin. oli. Ja nyt ihan viime vuosina ollaan sit hengattu Viimeiset tosi 10 paljon. vuotta. Sitten siinä oli semmonen 10 vuoden tauko. No joo. Joo, pilvi 49. Te menette Ylläksellä, vaikka Ylläksellä ei ole mitään eikä ketään. Ja Levillä on kaikki ihmiset ja meno ja meininki ja kaikki. Kaikki ihmiset on levillä, miksi me mennään Ylläkselle. Just sen takia. Niin, koska me ei haluta menoja ja meininkiä, koska me tiedetään, että meillä on hauskaa vaan kahdestaan. Ei tietenkään. Siellä on ongelma, tässä on konduktööri. Se on se hullu äijä. Mua pelottaa. Mene sisään. Mene sisään. Niin. Se on semmonen juttu. Me tehdään töitä täällä. Et pidä
kuule tollasta ääntä. Selvä, katsotaan. Toi äijä on ihan hulluna ja siellä on joku eläinkin. Siellä onko se olet eläinessä? Vai puhutaan? Alkoista. Ei siinä oli mitään. Apua se lentää pois. Pian alkaa tapahtua. Kello on minuuttia vaille 12 yöllä. Pilvi on koko ajan vauhkana. Mut se konnari hoisi tilanteen hyvin ja se äijä rauhoittu. Iso peukku VR:lle. Mä otin Pilvin kanssa menossa nukkumaan. Minne me ollaan nyt menossa? Ravintola. Mitä me tehdään siellä? Juodaan alkoholia. Joo, mennään juomaan yhdet kuivat. Tai märät. Mun piti sanoa märät. Koska mä ollaan vähän shokissa. Ei, nyt tiedätkö, mä pelkään jokaista ääntäkin. Mut mennään. Ja hetken päästä näette, kuka ravintolavaunussa on. Ei ikinä usko. Niin se kuule vaan vei pilvivinku tänne. No ei kai. Mut niin kuin mä äsken sanoin, että arvakkaa ketä me tavattiin täällä. Tai me tiedettiin, että se on täällä. Pakko ottaa. Moi. Mitä kuuluu? Eli siellä missä lateksituppi, niin siellä on yleensä alkoholia. Näin se menee. Joo. Eli bileet käyntiin nyt. Valomerkki tulee tunnin päästä. Moikka! Tilanne eskaloitu. Toi. Ihan niinku... Siis tietysti mä oon niin väsynyt, mä vähän niinku... Join liikaa tossa ravintolavaunussa. Tää hullu pakotti juomaan vodkaa. Tää eläinvaunumaisen ihan. Hei! Joskus ihmiset... Älä huuda. Joo, hei, no niin, moi! Moi moi! Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Meidän yöjunassa on ohi ja me ollaan yöjunalla ihan just saavutaan Kolariin. Pilvi, arvosana meidän niinku yöjunailulle. Kyllä tää oli ihan täyskymppi. Mä sanoin kans, että tää oli 10. Tää oli makee ja tää oli vielä kivempi, että mä oltiin täällä vanhalla puolella, eikä täällä uudella. Mä nukuin ainakin viime yönä kuin pieni lammas ja niin nukkui Pilvikin. Ja mulla oli aamulla 6 aikaa herätyskello soimussa, mä kävin ulkoilemassa Porissa, Oulussa ja näin Pilvi nukkuko pieni siittiöritma. Ja nyt meidän reissu päättyy. Ja kattokaa kuin talvista täällä on. Oi täällä on niinku puissakin lumet. Eihän tästä näy mitään. No nyt näkyy. Kattokaa, siellä on ihan talvi. Jessus sentää. Ihanaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää meidän yöjunareissu. Paljon täällä koettiin kännit ja tappelut. Vaikka mitä. Tää oli semmonen niinku pieni Pihlajankatu.